Näin me luulen. Toivon. Joo, okay. Right. Are you guys ready? Yep. Paddles up. 1, 2, 3, kitka! That's all paddle. Sä tiedät linja. Nyt tänään voidaan yritä pysyä. Tää on sit right side, jos joku pysyy. Aina setupaikat kun vetää tyyntä. Niin vaan pari kertaa. Sit mennään! Hyvin menee jätkät! Good job guys! Keep on paddling! Jarru. Jarru. Tää on oikealle. And some water for the right side. There we go. Well done guys. You can stop paddling and let's lift our paddles up one more time. 1, 2, 3. Kitka! Welcome to Olaga National Park. And you can stop paddling. Thank you. So, that was Aaltokoski. Vaihtelee tosi paljon. Tässä esimerkiksi on varmaan, ei tässä olekaan hirveästi. Parista metristä 30 senttiä. Niinkö? Joo. Ai jaa. Yritin lähdetään heitti kunnon loiskettaan. Ai jaa. Vähän pisti viettimään, että miten lähdetään noita kallioita. No niin. No kun tossakin on se yksi nokka, mikä näyttää, että se tulee ihan Se tulee siitä ennemmin tai myöhemmin. niin. So there's the lifeline. Blue rope stretched across the river. And let's paddle forward really gently. We'll go on to the right hand side onto that parking lot over there. And stop paddling, thank you. Please stay seated for a moment. I'll take us to the shore. Alright, and then always after a successful raft, high fives. Thanks. Yes.